Hei, yksi sana per jäijä. Improska. Mä aloitan. Tervetuloa. Se on kaksi sanaa. Ei oo. Eikä ole se. Aave! Tervetuloa. Homman nimeen. Tänään me teemme hommia. Miten päätämme sen, kuka tekee hommia? No, näillä. Se, joka vetää lyhimmän tikun pakasta, saa tehdä homman. Tai homman. Joutuu tekemään homman. Ja twisti on homman joutuu tekemään kaksi ihmispoloa. Minä vedän ensin. Etkä vedä. Vedänpäs. Okei. Okay. Vedän tämän. Taisin vetää pisimmän tikun. Tässä on pillimme. Tämä oli sinun. Kyllä. Ja tämä oli Anin. Joo. Pilli. Nyt on siis teidän vuoro tehdä hommia. No mä katso teitä. No niin. Juontaja. Oho. No kiva. Vetäkää räppiä. Tää on ollut niin kova teidän kaelle. Niinpä. No niin, tervetuloa Hiatsuu. Hiattaniemi Rap Battle 2016. Onks jengi valmiin? Mitä? Okei, give it up for, mikä meillä tänään on? Kuka meillä on tänään vastakai? Meillä on MC Esimies, kyllä sä tiedän vielä. MC Esimies! Mikä sun nimi on? Puhevika. MC Esimies vastaa puhevikoa, aloittaa tän kilpailun. En osaa sanoa R! Ja otetaan kaksi rundia, toinen aloittaa, ottakaa KPS, kumpi aloittaa? Skrrr, skrrr, bang, bang, skrrr! Kiivi, saksi, paperi! Tossa peli! Paperi! Tossa peli! Paperi! Oi, se taitaa olla silleen, että MC, kumpi aloittaa? Saamme päättää. Sä voit päättää. Mä aloitan. Joo, MC puhepika aloittaa. Ja häviäjä joutuu vetämään horrorboxista jotain tosi nästiä kamaa. Pystytään mietti pyörin. Skrrr. Kääri mun hihoi, väkeä mulla on hihoi. Nyt sitä kättä ilmaa, okei. Okay. Joo, vedä. Tää pitää päällä. Onha. Eihän oo. Onks tää? Tää on päällä. Onko? Äijä, Ani kato tänne. Hei, Ani. Sä tiedät mitä mä aion sanoa. Mä oon sun fani, sulla on kiva kani, tänään vedetään lanit. Mä voin sanoa muutakin. Mä voin soittaa mun suutakin. Tää ei oo päältä mikki, mut se ei haittaa mun flowta. Okei, Ani, kummal meistä on enemmän seuraajia Instagramissa? No mulla, mä tuun ole Museo Frami. Miss sun naama tulee ole? Sua pohjal, stut varmaan asu lohjal. Joo, mulla on oikeesti housut jalas, mut sulle ei oo mitään sun taskus muuta kuin karkkipapereita, koska sä oot niissä kidi. Ei siinä midi. Okei. No niin, MC Esimies vastaa. Jaa. Checki, kaikki tietää, pistäkää ne kädet ilmaan. Mulle ehkä vähemmän follaji instas, mutta tätä snappi. Silloin sulla on yhtä vähän kuin järkeä sun räpis. Oh. Jaa. Älä tuu ikinä tänne rannalle, tai laitan sut pannalle. Oh. Jaa. Häiritset mun rauhaa. Solmi sun kengän nauhaa. Oh. Se on kiinni. Vähän niinku sun suunkin pitäis olla, mut se ei oo. Joten ainoa keino on se, että sen räppään solmuu. Ihan oikeesti voisit lähteä Ouluun. Ai, mä näin sut täällä rannalla, mut kohta oot tossa Sanna taju kankaa. Mä näin sut syömässä jätki tötteröö, mut tän räppipätten jälkeen oot ihan tötteröö. Koska mä pistän sut niin pahaa loukkuun, et sieltä sä et voi tulla ulos. Mut hei! Sun ei kannata tulla tänne. Mua haukkuu, koska mä omistan tän rannan. Fuck you! Ah, yeah. Checki. Okei. No niin, checki. Räppää heti, Anne! Räppää! Mä oon nuori, nälkäinen uros. Aha, miten niin? Ja lopputulos on se, et sä mennät ulos. Aha! Täältä rannalta. Joo. Mä oon niin kova sälli, et sulla on naamas kohta tälli. Oho! Koska mä siihen laitan ihan oikeesti soitan balalaikka. Aha. En tiedä onko se soitin, mut ihan oikeesti tän battle mä voitin. Oh! Sä voit mennä tonne meremeri. Kohta sulta ei tipu naamasta veri. Koska sun voi olla kulta kello. Kello. Aika kumpi joutuu vetää tänään horrorboxissa jotain outoa kamaa. Katsotaan nyt. No niin, tuu käydä tähän näin, mä nostan toisen käden. Okei. Okay. Mitä sä meinaat? Noniin! Ja voittaja on! Rumpu tähän näitä! Esimies! Peruna! Peruna! Miks te laitatte miniatyyri? Eiks raaka peruna ole myrkyllinen? Miks te laitatte miniatyyri minään tonne boksiin? Halpa! Mut eiks raaka peruna ole jotenkin huono? En mä tiedä, mun pitää syödä se.
Jos, no, meri, niin. Jos meri nyt delaa, niin kuka on vastuus? Tästä kuuluu tällainen porkkana syönti ääni. Noni, nyt kävi näin. Meri jää tähän popsiin perunaa ja nauttii siitä. Se oli homman nimi tällä kertaa, ensi kerralla homman nimessä varmaan kaikki kivoi hommia taas. Moikka!